Tervetuloa tämänpäiväiseen videoon, jossa tutustumme keskeisiin työturvallisuustaitoihin ja kykyihin, joita jokaisen työntekijän tulee hallita työpaikallaan. Minä olen Jukka Laihosola. Aloitetaan. Työturvallisuus ei ole vain sääntöjen noudattamista. Se on myös asenteiden muokkausta ja olennaisten taitojen opettamista, jolla varmistetaan turvallinen ja terveellinen työympäristö kaikille. Keskeiset turvallisuustaidot ja kyvyt, jotka kaikkien työntekijöiden tulisi omata, sisältävät tilannetietoisuuden, viestintätaidon, ongelmanratkaisukyvyn sekä protokollien noudattamisen. Ensinnäkin tilannetietoisuus liittyy aina siis tosiaan valppauteen ja siihen kykyyn, että voidaan työn ohessa kiinnittää huomiota mahdollisiin vaaroihin työympäristössään työtehtäviä tehdessään. Tämä taito sisältää paitsi erilaisten riskien tunnistamisen, myös niiden vaikutusten arvioinnin ja aktiivisten toimenpiteiden toteuttamisen, jolla näitä riskejä voidaan minimoida. Tehokas viestintä on yhtä tärkeää. Sillä voidaan varmistaa, että työntekijät voivat välittää mahdollisia uhkaavia havaintoja selkeästi ja tarkasti. Olipa kyse sitten itse vaarojen raportoinnista tai avun pyytämisessä jossain mahdollisessa potentiaalisesti vaarallisessa työtilanteessa tai jopa ihan vaan sitä yhteistyötä kollegoiden kanssa, kun hätätilanne on jo lähtenyt päälle. Ongelmanratkaisu tulee mukaan, kun ilmaantuu sitten niitä yllättäviä haasteita, niin kuin elävässä elämässä aina tapahtuu. Työntekijöiden on pystyttävä kuitenkin ajattelemaan kriittisesti ja niin sanotusti out of the box erilaisten mahdollisten turvallisuusongelmien käsittelemiseksi ja ratkaisujen löytämiseksi, jolla voidaan asettaa sitten kaikkien työpaikalla olevien hyvinvointi etusijalle. Viimeiseksi, erilaisten protokollien ja sovittujen menettelytapojen noudattaminen varmistaa johdonmukaisuuden ja sääntöjen noudattamisen turvallisuusmääräyksissä. Erilaisten vakiintuneiden ohjeiden noudattaminen vähentää onnettomuuksien todennäköisyyttä ja varmistaa myöskin strukturoidun lähestymistavan turvallisuuteen organisaatiossa. Hallitsemalla nämä turvallisuustaidot ja kyvyt kaikki työntekijät voivat suojella paitsi itseään, myös edistää turvallisempaa työympäristöä kaikille. Kiitos kun liityit seuraamme tänään. Muista, turvallisuus on meidän kaikkien vastuulla. Kehittämällä näitä olennaisia taitoja voimme luoda työpaikkoja, joissa me kaikki tunnemme olomme turvallisiksi ja arvostetuiksi. Ensi kertaan.